Astupikanavilta on päivää ja eihän tuossa mitään. Nyt kävi tälleen, että piti lähteä tuonne kaupungin suuntaan vähän viihtymään ja näin poispäin. Että tässä sitä ollaan linja-autopysäkillä. Yhden oluen otin mukaan tuossa. Ei mitään hevostelumeininkiä, että tämmöstä näin. Yksi työkaveri pitkään suunniteltu, että pitäisi käydä tuolla kylillä ja nyt sitten tuli semmonen tilaisuus, mukulat lähti aamulla äitilleen, niin vähän on kyllä väsynyt olo, mulla on univelkaa niin pirusti, että saa nähdä mitä tästä tullut. Että en tiedä aikataulusta, mutta linja-autopysäkillä tässä oottelen kyytiä ja no sittenhän mä hunasin, kun mä linkillä en oikeastaan ikänään kule, että eihän sinne mikään pankkikortti käy, että se pitää mennä käteismaksulla. Eihän mulla käteistä ole kotona piirun latia, että jouvun käydä naapurilta lainaamassa kympi, että pääsen linja-autokyyvillä, pitää huomenna viedä sinne takaisin ja näin poispäin. Niin. Tässä vaan pysäkillä ootellaan ja autoja menee ohitte ja ei tässä vielä missään hutikassa olla, eikä mulla on kyllä semmonen meininki, että mä lähden kyllä jo tuossa viimeistään yhden maassa kotiin linkillä. Ei viti taksilla ajella, se on niin kallista. Mä muutaman kerran tullut tuolta Jyväskylästä taksilla kotiin, niin se on 50 yötaksani. Ei oo rahaa semmosiin mulla, että pitää mennä tälleen pienellä budjetilla tässä vaan linkkiä ootellaan ja näin. Rahat menee kaikkeen muuhun, niin ei pysty tähän hurvitteluun käyttämään niin paljon. Näin se on. Lainaa on niin perkuleesti ja sitä pitää maksaa tuossa takaisin tietyt erät aina kuukaudessa, niin sanotaan, että aika isotkin, niin ei tässä viitti paljon kylillä hurvitella, mutta niin. Eipä siinä se ihmeempiä, niin ei täällä kyllä ketään näy, en mä sillä lopettelen, mutta en mä oo kyllä tottunut puhumaan kameran eessä, niin tälleen julkisilla paikoilla yleisesti ottaakaan, ja en tälleen muutama oluen tuossa jo ennen tänne pysäkille tuloa, että mennäs tulla vaan kävelyreissu, kun vaan kattoo sitä, että eihän mulla käteistä, että linja-autoaikataulusta kattoo, että ei kelepaa pankkikortit, niin. Soitinkin sille työkaverille, se on siellä kaupungissa jo venttailemassa. Että ei helekkari, tässähän menee vielä aikaa kaiken maailmaan, että niin mutta niin. Sitten näen sinä naapurin miehen, näen sinä pihassa, niin mä, että ei perskele, että en ota kyllä tavaksi, mutta kehtaako lainata, niin kympi, että pääsen linkillä, niin huomenna tuo. Näin. Tai ei siinä mitään, niin minä jatkan tässä oottelua, niin palaillaan asiaa ja kaikille tilaille terveisiä. Terveisiä ja 5/5 tuolta, ja kun Eito lähti tommosella polokkari uudemmalla Muniksella liikenteeseen. Sinisellä. Näin. Tämmöstä tilapäivitystä Lars Tupin kanavilta tähän perjantai-iltaan. Kellohan on nyt aika paljon, että no en mä tiedä paljon se on. Kai se on taas kohta 8. Näin. Mut tälleen, kulmapaita on päällä ja oikeastaan tuplakulma, että mä laitoin tähän tämmösen kaulus T-paijan ja sitten lyhyt ihan sen kauluspaijan vielä päälle, että saa nähdä, miten käy, tärppääkö vai eikö tärppää. Samaa tuo, vaikka ei tärppääkään, kyllä tässä joutaa. Tää on mukavaa tää touhu tässä muutenkin. Noniin, kaikille vaan kaikkea hyvää, hei!